Itse on Tanjiro Kamado ja mulla on tehokas nenä. Random fakta. Ihmiset Japanissa vuonna 1920 ei käyttänyt dödöä. Pystytkö sä haistamaan se peres? Itse asiassa kyllä. Valitettavasti. Hei Nesuko, oot vielä hengissä. Autoksä muakaan? Eli mun sisko on nyt demoni. Ja sit sillä on just... Nyt seuraava laatikko, mä aion opettaa sua tappaa demoneita. Okei. Voinko sä tappaa demoneita? Pystytkö hakasemaan tämän keven? En. Sitten et voi tappaa demoneita. Vittu! Mä luovutan. Mutta älä. Okei. Kiitos aamulapset. No niin, Aisha, oli sinulla vielä yksi asia, mikä sun täytyy tehdä ennen kuin voit nerata demoneita. Mikä se on? Tappaa demoneita. Okei. Miksi sä päästäit sit skinei tänne? Eikö sä rakasta sitä ääntä, kun lapset kuolee? Aina asia tuo minun nautintoa siskokulta. No, Sakonji näköjään kooti mut hyvin. Sanoitko Sakonji? Koskapa syötä niin painat. Onpa hauska, miten hän laittaa mulle vieläkin lapsia. Vaikka ottaa huomioon, mä syön. Se vähän niinku voit. Ai. Miten vittu? Mä pystyn haistaa, mistä mä leikkaan sun. Selvä! Tässä on sun super special miekka. Se on musta. Onko siinä väri mitään tarkoitusta? Joo! Joo niin, onks tää kaikki mitä Mä saan? tein! No hei, olen Tamayo, demonin lääkäri. Ja tässä on Fakpo, ei tarkoita Yushiro, minun assistenttini. Ja haluamme nirhata sen äijän, joka tappoi perheesi. Ootas nyt hetkonen. Hyviä demoneita on olemassa. Tää muuttaa niinku kaiken. Sä et voi panna sitä! Se on mun mami! Hei ja hei. Haista vittu! Hei! Mille sanottiin, että meidän pitäisi tappaa teidät mulkut? Ja ei parempaa keinoa varata teidät kuin palloja! Ja kun me lähdetään teidät helvettiin, niin me kerrotaan jopa ohjeet, mitä sinne mennään! Onko please aivan saanut alkapuolella? Ei ootasi hyi vittu. Sulla on kämmenissä silmiä. Joo, mä saan käsisilmät tulehduksia. Aika paljon. Ai palli! Kutsuitko mua? Ai Narttu! Mä vai? Kuka teidät lähetti? Onks sä tosissas? Michael Jackson tappaa mut! Haista paska! No, mulla on muutama murtunut luu. Mut onneksi mulla on aikaa hei, hetkonen, milloin mä? Ei siellä. Olen Kyugai. Ja olen yksi niistä demoneista, joilla on surullinen taustarina. Haluatko, että luen sulle osa mun Amoterin runoista? Onks ainoat vaihtoehdot toi tai kuolema? Joo. Syy paskaa. Ei vittu, mä tarvitaanko? Mä oon Senitsu. Oon täysin vellihousu nössö. Häpäimätön läski. Enkä pysty lopettaa huutamista! Ja ainoastaan hyödyllinen kuin tajukan kautta. Wow, katsojat varmaan vihaa sua. Itse asiassa on aika samaistuttava. Aika kauheeta. On niin, jos sun kättykää murraa demoneita ja aina pysy tätä sijapäät 3 kuukauteen! Joo, sellaista. Olemme hyvin komea mies. Joo, toi on vielä häiritsevämpää kuin toi sijanpää. Laita sieltä takaisin. Mielelläni! Joo, voiks mä nussia siskoos? Peppitus! Ai jo silti. Noniin, me saatiin levättyä. Nyt on meidän tehtävänä lätkiä hämähäkkejä. Mitä sanoit? Ei kun siis demonihämähäkkejä. No tarkempi ensi kerralla. Haluan nussia tätä mimmiä. Toi on mies! No ei takapäin. Eipä hei. On hämispoi. Voisitteko padu vittuun siitä? Mun mielestä voit mennä runkkaan! Isä. Sori, mutta on tilkeä. Hätä sun täytyy kuolla. Joo, mutta ensin kerrotaan meidän surulliset backstorit, kun tapat meidät, niin se on todella tarakista. Ja siis kun oli lapsi, niin oli tosi kipeä, mutta sit kun oli demoni, niin en ollut kipeä. Mä olisin saanut halmeni perhe! Tämä on tosi surullista, mutta mun mielestä olisi ollut enemmän dramaattista, jos katsoisi tästä niin etukäteen. Kuoliks mä? Ai, on sun pikku perhoses. Ja mäkin on täällä. Sori, me skipattiin sut. Tapetaanko sen sisko? Ei. Tapetaan se sisko! Fuck. Ketä noin on? Nää on KT13, tarkoitan Hashirat. Valitettavasti me ei käytä paljon aikaa niiden esittelyyn, joten ne on vaan laajaa karikatyyrejä sekä tunnettuja fraaseja tällä hetkellä. Mä itken. Mä rakastan draamaa. Mä puhun hyvin väkivaltaisista asioista, kun mä hymyilen. Mä oon hyvin hiljainen. On myös hiljainen. Ja karppa. Mulla on tissit. You know, kusipäit. Mitä sä meinaat? Kuka tässä työmää sisko? Oh my god! Ai, pukata tuon pikkupojan siskoa. Uutta kusipäit. Ehkä älä puukata sitä. No mitäs vet paskapuhetta? Miten nämä ihmiset työskentelee tällä organisaatiolla? Muista, että tuolla on ihmisiä syöviä demoneita meidän kylissä. Meille on ihan sama, ketkä tappaa ne. Katos, nyt se haluaa verta. Etkö niin, pikkuverilotka? Senkin Arttu.
Tarkoittaa, että hän on cool ja te loput paskaa. Tanjiro, ota siskoa ja mene lepakkaa mujaskaa. Hämis puri mua ja nyt mulla on vauvan raajat. Ja mä menetin mun kyvylluttä. Mulla ei ole enää mitään merkitystä. Okei, mutta voiko se sanoa? I'll catch you next time, gadget! Ei sitä vittu. Hei, on siivomassa. Kuka ei halua kuolla. Siistiä. Entä sä? Haluuks kuolla? Oi, mä haluun kuolla. Sä haluat, että murhaan sut? Oi, lopeta mun elämäsolo. Leikkaan sulta pään irti ja vuodetaan sun kuiviin. Saa mut vuotaa kuin korssika. Laitan sun lihakoukkuun. Oh yes, daddy. Ota mun verta ja mentä paskidin nimet Tanjiro. Ollaan tavattu ja meillä oli tää treenausarkkikin. Ja nyt on tää sieltä Niina. Mikä on juna? Ei oo mitään jo. Ihan vaan katso tätä kakaraa, sillä olisi sipsikometsin takissa. Ei oo skiri, tykkääks nachois, vaikka huunachis. Vai jallo sentään, se ei lopeta huutamista. Se niinku mun syy vai? No totta kai se on Sean. Kato sua ja sun Toy Story hylkimysolemusta. Äijä turpakin, sä näytät joltain mitä Tim Burton pasko ulos vittuutuneena. Uudestaan niin tuu alastaan tai murhaa sun hämiskylvää. Onko selvä? Tapaa häskalta, niin hala sinne oloi pahsumpaa ja hämiskärvää. Mä vittu nirhaan sut, homma, okei? Mä vittu nirhaan sut. Hetkinen, huuto loppuu.